Petteri Pennanen, huomenna liigan kotiavaus. Minkälaiset vibat? Tosi hyvät. On tätä odotettu, että talvi on ollut aika pitkä ja pimmeä, mutta nyt päästään vihdoin aloittamaan kotona, niin loistava fiilis. Sulla on ihan hyvin kulkenut tässä nyt pre-seasonilla ja sitten näissä kilpailullisissa otteluissa. Ei ihan saanut syöttöpistettä kumminkaan viime ottelussa, mutta mistä tämä Petterin uusi tuleminen kumpuaa? No, totta kai hyvin painettiin hommia, kun kuntoutin polveen, mutta hyvältä on tuntunut, että totta kai se on auttanut, että on ollut hyviä jätkiä vieressä ja muuta, mutta en mä tiedä, mistä se tulee. Kai se jostain haluaa ainakin kovaa, niin se on varmaan yksi syy, miksi on hyvin kulkenut. Huominen vastustaja Vaasan palloseura avaa liigakautensa ja on pelaamalla selittänyt tiensä muutaman kerran putkeen Eurooppaa. Äärimmäisen vahva organisaatio, Olli Huttunen päävalmentajana. Millaisen sä näet huomisen vastustajan? No Vaasa ainakin viime vuodet ollut aika tarkasti puolustava ja iskenyt hyvin vastaan, että niillä on aika selkeä ollut. En ole tänä vuonna nähnyt vielä pelejä, mutta ainakin edelliset vuodet niin tosi hyvin organisoitu puolustus, että sitä vastaan ollut aina niin sanotusti veemäinen pelata, mutta eiköhän me huomenna jotakin löydetä siihen, että näitä hyvää tulosta tullut. Sitten kerro kuopiolaisille kannattajille, minkä takia huomenna 18.30 kannattaa stadionille tulla? No hyvänen aika, uusi joukkue, uusia naamoja, hyvä joukkue, niin en minä näe yhtään mitään syytä, miksi ei tulisi. Ei mitään muuta kuin oikein paljon tsemppiä matsiin. Kiitti.